Episode number 3. Viides viikko käynnissä. Meillä oli viime viikonloppuna kevennys. Meillä on 3 totaalin lepopäivää. Ja me tehdään toi kevennys varmaan kuukauden välein. Riippuu vähän tilanteesta, mutta nyt oli sellainen fiilis, että tarvii kevennyksen. Koska mulla on rintalihaksiin vähän pientä pipiä tullut. Voimaa tulee niin kovaa vauhtia, että mun lihas ei jaksa sitä. Eli mä voin vähän nopeasti osviittaa antaa. Eli joka kerta kun mä treenaan vaikka jotain penkkiä tai kyykkyä, niin mä teen enemmän toistoja isommalla kuormalla kuin viime kerralla. Niin sit kun 4 viikkoa tolleen tekee, niin se kuorma alkaa olla yhtäkkiä niin suuri shokki, että se lihas ei vaan oikeastaan kestä. Eli mun pitää vähän himmaa nyt ainakin rintareeneistä, koska mä en halua, että loukkaantuu. Mulla on jo yksi repeämä, nyt toinenkin rintareeneissä kun varoittelee, niin nyt täytyy olla varovainen. Rintareeneissä täytyy tehdä vähän muutoksia. Mutta tänään on olkapääojentaja. Ja pystypunnerruksessa pitää tehdä joku eri variaatio, koska mä en halua, että rintalias yhtään venyy tai supistuu tossa, niin varmaan Vikingissä tai sitten Smithissä niskan takaa aion tehdä. Katsotaan miten onnistuu. Vatasella on tiukkaa somettamista. Joo, tällaista välillä kato. Mä en kätty ruu. Joka päiväinen reeniä, me ollaan 30 minuutista 60 minuuttia. Me vaan istutaan tässä ja ollaan hiljaa ja somennetaan. Mun mielestä kiva semmonen tietynlainen aamutraditio, että aina kahvit ja vähän somettelua, vähän kuulumisten vaihtoa. Tai kun kummallakaan ei välttämättä aina niinku kiire minnekään, niin. Mun mielestä on kiva startata aamu. Tää on vähän semmonen rutiininomainen juttu ja ehkä kevyempi startti aina treeniin, ettei tarvii tulla suoraan mennä. Niin suoraan tuot kylmästä johonkin treenaamaan. Niin, muutenkin tässä on kiva aina silleen vähelleen jutella. Sitten me ruvetaan reenaamaan, niin ei me silloin enää jutella, vaan me reenataan. Niin tässä me hoidetaan se periaatteessa, se sosiaalinen osuus. Ja kun meillä ei ole ketään muuta kuin toistakaan kaveria, meillä on vaan toisemme, niin aika pitkälti, paskaa jo pitää puhua sitten jonkun kanssa. Me jutellaan sen aamusta ja sitten on kaikki se kaverisuudet niin käyty läpi. Niin, mutta jos loppujen lopuksi oikeasti miettii aktiivisia kavereita, ketä näkee. Ei niin, ole. Okay. Kyllä se aika pitkälti on tässä ja siitä on somekaverit täällä puheenjohtaja. Kerran kuukaudessa mä näen jotain toista ihmistä. Joo, näin se on vaan. Aika surullista. Kuulostaa mutta tosi surullista. Älkää ruvetko bodareiksi. Mutta se on parempi, että on vaikka yksi hyvä ystävä kuin 100 morjenskaveria. Totta. On se vaan parempi. Kuulitteko, mä oon hyvä ystävä sille? Jippii! Eli eka liike, Viikinki punnerus. Me sovittiin, että me otetaan pieni skaba, kilpailu. Kumpi tekee enemmän toistoja. Viime jaksossa Vatanen voitti, mutta taisi olla kyseessä joku kulmasoutu. Katsotaan, mitä punneruksessa käy. En muista milloin oltais viimeksi tehty. Varmaan tyyliin kun kuvattiin sun niitä kisavalmistautumisvideoita, milloin viimeksi kisailtiin tässä näin. Mä luulen, että mä oon viimeksi silloin tehnyt tätä. Timo ei oo koskaan suostunut, kun mä oon ehdottanut tehdä tästä tän istun. Mut se on kaikista fiksun kaava, kun et on vuoteen tehnyt tätä, niin laittaa maksimipainot, millä koskaan on tehnytkään lähteä kokeilemaan. No, ei oo tässä Vikingissä oikeastaan mitään muuta, kun pitää tosi tiukka paine keskivartalossa, ettei lähde notkumaan, niin ei tässä oo mitään riskiä sinänsä. Ja ei niitä polvista sitten. Viis. Kuus. Seitsemän. Jep! Aika hyvä. En mä hirveesti on enempää saanut silloinkaan, kun oli plus 10 kiloa enemmän paino dietin jälkeen. Aika hyvä tulos. No niin, Timo. Oota. Hiljaa. Oho. Laita suon sivuun häpeämään se tulos. Jep. Seitsemän on minimi. Yhkä. Ko. Ne. Viis helppo. Kuus. Taisi tulla turpa. Seitsemän. Kato vaan. Kato vaan. Kato vaan. Kasi. Ysi. Kato vaan.
olisiko all time record? No, melkein. Siinä jossain se oli. Karvas tappia tuli tällä kertaa, mutta tsempasta välillä. Ihan aineepa PT Vatanen ei voi voida. Hardcore mash! No. Onks toi sun liike vai? Ai onko? No näytä. Näytä nyt. Oi! Vittu toi smoothi jatko. Oho! Voi välillä heittää tämmösiä tuplakontteja. Oho! Kyllä noilla liikkeellä pillua saa baarista. En oo kyllä koskaan saanut, mutta kuvittelis. Vois kuvitella. Mikä sarja? Onko? Ei oo. Neljä tehdään. Kolme liikettä, no, neljä sarja. Tää on kolmas. Jop, pistä. Ko, ne, kasi, ysi. Pipu nostot isolla painolla, ihan suoria sarjoja. That's the way. Isolla painolla meidän voimataso on nähdä. Ihan ei olla vielä Toni Kohosia, että pystyttäisiin jollain 70 kilon käsipainolla tekemään 20 kiloa. Istuen mahdollisimman rehtejä, hyviä toistoja, feilureasti. Ei välttämättä edes pakkotoistoja, vaan tehdään sitten niin kuin loppuun erikoistekniikkana vähän niin kuin osa toistoja. Eli hinkataan vaikka puolikkaita, kun ei tule enää kokonaisia. Neljä sarjaa, ihan suoria settejä vaan. Jep. Osa toistot hyvä erikoistekniikka, eli ei se tarkoita, että kaikkien toistoa aina pitää olla täydellä liikerralla tehtyä. Tämmöisessä liikkeessä, mistä pystyy sinänsä tekemään turvallisesti, niin hinkatkaa vaikka, että se liikkuu 5 senttiä. Kyllä se ulkopäällä siitä huolimatta teette, kun te teette sen hyvällä tekniikalla. Mutta parempi aina on, jos on varmistaja, niin okay. Pakko toistot sitten. Yksin jos treenaa, niin osa toistot. No ei, kyllä sä kaiken sanottavan sanoit jo mun puolesta. Se on. Now it's time to do last set. Yes. What are you thinking right now? I'm thinking huge muscles and great pump. Very nice. Very nice and very good. Now I must kill this weight. Kill the weight? Yes. Jep. Mennä vaan. Näytät tosi isolta. Tosi hienot lihakset. Onko? On. Tosi hyvä. Näytä. Mitä se näyttää? Käännä se näyttää. Jes, hyvä. Katso se verisoi. Katso verisoi. Ui, saatana. Yeah. Katso. Hei. Katso. Siinä. Ai jumalauta. Yeah. Keskitytään. No niin. Jep. Mikä tää? Ei, kyllä se oli siinä. Siihen jäi. Joo. Pellelle se menee puolet voimista. Huge muscles, huge pump, veins, very good, mustache, veins. Let's fight. Big muscles, hard pump, huge dick, black mustache. Älä vaan lehtele. Okay, not big dick, but mustache. Mikä on tammenterho englanniksi? On. Hyvä, pullista. Pa, pa, pa. Pullista. No. Timo pullista. Mä oon peilin kanssa. Pullistaa uudestaan. Joo. Siellä. Me voitais Timon kanssa alkaa räppäreissä, kun mä välillä kuunnellaan näitä sanoja. Zap! Rap! Rap, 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 rap! Ei ne sano niissä enää nykyään mitään. Pa, pa, pa! Pa, pa, ra! Pra, pr, ha! Hei, toi! Anna nyt! Skrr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 
Hyvä! Se oli siinä. Jos joku siellä sanoo kommenteissa, että miksi te pitää pelleillä ja näytellä tuollaiset idioottia kameralle, niin valitettavasti me ollaan oikeesti just tällaisia. Valitettavasti me ees pelleillä. Niin. Et silloin kun me näytetään... Tässä on helvetin surullista. Niin, jos me ollaan niinku normaaleja ja näin, niin silloin me yleensä näytellään, että jos me ollaan kahdestaan salilla, niin tätä se oikeesti on. Ekana liikkeenä ranskalainen punnerus taljassa. Tää on vähän kevyempi kyynärpäille, niin tää on kiva aloittaa kylmiltään. Ei tarvitse käyttää niin kovaa raskasta vapaata painoa, joka monesti nussii kaikilla kyynärnivelehän rikki. Joutun menee yksi. Liike, ojentaa pushen narulla, 10 plus 10, 5 sekunnin restillä. This shit works! Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Sit pumpata. Kymppi täytä. No joo. Se painaa jo. Joo. Se oli sen pituinen reini. Hyvä reini, kun ei jaksa tätä kameraa oikein pitää. Mitäs mieltä taikinatykki on? Nyt kuule on taikinarooli kääntynyt toistepäin nyt, mutta hyvä reini, tosi hyvä. Lyhyttä ja ytimekästä, that's my style. Vähän kaikissa muussa. Joo. Me nähdään seuraavassa jaksossa Helsingin Pitäjänmäellä. Huomenna kuvataan siellä ja reini. Selkäreini. Eka video mun kanavalla Pitskussa. Ensi kertaa.